Moikka! Hei, mulla on tuossa taustalla tommonen auto, mitä mun iskä duunaa. Eli tommonen vanha Fiat, ja hän on purkanut se osiin ja rupeaa nyt sitten asentaa sinne uusia osia, kuten uutta moottoria. Siitäpä mun tulikin mieleeni etyleenglykoli. En tiedä, oletteko ikinä kuullut, mutta etyleenglykoli on supervaarallista, jos sitä lemmikit nuolevat. Etyleeniglykolia on esimerkiksi jarrunesteissä, erinäisissä hydraulinesteissä ja lasinpesunesteissä. Usein sitä voi vuotaa maahan silloin, kun tehdään jotain projektia, just auton kanssa rassataan sitä, tai jos vaihdetaan lasinpesunestettä, missä on niinku pakkaseestoaineita myös mukana. Sitä läikkyy maahan ja se levii nopeasti veteen. Siitä tulee tosi tasainen seos sen veden kanssa, eli ei ole niinku semmoisia kohtia, missä sitä olisi vähemmän tai enemmän, vaan se koko vesilätäkkö on täynnä sitä etyleeniglykolia sen jälkeen, eli tasaisen myrkyllistä. Se maistuu siirappimaisen makealta, minkä yhdestä koirat ja kissat voi halua nuolla sitä sitten siitä maasta. Ja tappavan myrkyllinen annos, mikä tiedetään, on 4 millilitraa per kilo koiraa, mutta vähäisemmätkin määrät voi olla ongelma. Se etyleeniglikoli muuttuu elimistössä muiksi myrkyiksi ja ne on se ongelma. Se imeytyy tosi nopeasti siitä, kun se juodaan, siitä lätäköstä yleensä, ja imeytyy tosi nopeasti sitten kroppaan ja alkaa muuttua myrkyiksi jo 2-4 tunnin kuluessa. Eli super tärkeää on, jos te olette olleet jossain parkkiksella ja se koira nuolee aivan intopiukkana jotain nestettä siitä lätäköstä, tai jos te olette just rassannut autoa ja sitten roiskinut jotain nesteitä ja koira tai kissa nuolee, niin super tärkeää olisi heti oksettaa se lemmikki ja sitten mennä välittömästi sairaalaan. Ensimmäiset oireet etyleeniglykolimyrkytyksessä on humala, koska se on alkoholi. Se voi alkaa jo noin 30 minuuttia altistuksesta tai viimeistään 12 tuntia siitä. Yleisimmin oireet ilmenee 1-3 tuntia altistuksesta. Ja ne oireet on silloin sitten humalainen huojuminen ja hoippuminen. Ja sitä kestää jonkun aikaa, kunnes se tilanne vähän rauhoittuu. Ja sitten monet ajattelevat, että täällä on joku ohimenevä juttu, mutta ei. Se on se ongelma, se vaihe 2, missä sitten alkaa se myrkytys oikeasti tuhoa niitä munuaisia. Eli se on se vaihe, kun luullaan, että kaikki on hyvin ja koira taas tai kissa normalisoituu siitä humalatilastaan, mutta oikeasti ne munuaiset alkaa hajoon ja nopeasti. Sitten tulee se seuraava vaihe, missä tulee erinäisiä munuaisten vajaatoiminnan oireita, kuten lisääntynyt juominen, virtsaaminen, vakava huonovointisuus, oksentelu, ripuloiminen, vaisuus ja erittäin usein kuolema. Isoissa sairaaloissa voidaan testaa etyleeniglykolia verestä. Pienemmillä paikkakunnilla se ei ole mahdollista. Vastalääkkeitä on olemassa yhden sorttista ja kaikista perinteisin on etanoli eli alkoholi. Eli heille tehdään tämmöinen etanoli-alkoholiliuos, mitä heille tiputetaan sinne suonen sisäisesti. Ja se etanoli estää tätä etyleeniglykolia muuttumasta niiksi 3 myrkylliseksi muodoksi, mihin se muuten muuttuisi. Siihen vielä, että voi testaa verestä sen etyleeniglykolin, niin normiklinikoilla voi kans koittaa katsoa sitten pissasta tämmöisiä kalsiumoksalattikiteitä siinä suurin piirtein 8 tuntia altistuksesta. Et jos siellä on niitä kiteitä, niin se on hyvin vahva viittaus siihen. Toki joillain roduilla voi olla virtsakiteitä ihan muutenkin, mutta se tuli vielä mieleen, että vaikka ei olisi niin sairaalatasoinen, mutta silti se etanolitiputus olisi tarpeen ja se oksetus ihan aika juttu. Älkää tuhlatko aikaanne lääkehiilen etsimiseen. Etyleeniglikoli ei imeydy lääkehiileen, eli se on aivan turhaa siinä vaiheessa. Oksetus sairaalaan yritetään diagnosoida. Oletusdiagnoosillakin voidaan jo mahdollisesti lähteä hoitamaan etanolihoidolla. Veriarvoissa voi näkyä muutoksia alussa, esimerkiksi kohonnut verensokeri, mutta esimerkiksi munuaisarvot urea ja krea nousee huomattavasti myöhemmin, että sitten se on jo niin kuin myöhäistä siinä kohtaa, kun ne on koholla. Eli jos harrastatte autojen rassaamista tai muuta tämmöistä, mihin sisältyy jotain jäähdytysnesteitä, hydraulinesteitä, jotain mönkijän kanssa duunailua tai muuta, niin olkaa tosi tarkkoina niiden nesteiden kanssa.